Olen Pilvi Järvinen, työskentelen HR-spesialistina Luvataporissa. Työtehtäviin kuuluu muun muassa meidän Luvatan rekrytoinnista vastaaminen, erilaiset oppilaitosyhteistyökuviot lähialueen koulujen kanssa, vastaa työsuhdeasioista yhdessä meidän pääluottamusmiesten ja esimiesten kanssa. Sähköposteja tulee hyvinkin paljon päivittäin, puhun puhelimessa hyvinkin paljon meidän oma henkilöstö sekä muiden henkilöiden kanssa. Käyn erilaisissa palavereissa tehdasalueella tai täällä meidän keskuskonttorilla. Eli hyvinkin siis monipuolisesti erilaisia työtehtäviä, jotka liittyy meidän henkilöstöön jollain tavalla täällä Porissa tai koko konsernissa. Luvata varmistaa erilaisia kuparisia puolituotteita erikoispuhtaasta kuparista. Näitä kyseisiä tuotteita käytetään muun muassa terveydenhuollossa, autoteollisuudessa, uusiutuvissa energioissa sekä erilaisissa kulutustuotteissa. Terveydenhuoltoalalla muun muassa Luvatan valmistamaa suprajohdetta käytetään magneettikuvauslaitteissa. Näillä kyseisillä suprajohteilla valmistetaan erilaisia hyvinkin voimakkaita magneettikenttiä, jotka sitten mahdollistaa näiden magneettikuvien hyödyntämisen. Mielestäni hyvällä henkilöstöjohtamisella saadaan yrityksessä erittäin hyvä ja ennen kaikkea avoin työilmapiiri, mikä sitten taas kannustaa työntekijöitä hyviin työsuorituksiin ja sitä kautta sitten taas luo yritykselle paremmat menestymismahdollisuudet markkinoilla. Mielestäni ehdottomasti kannattaa hakeutua teknologiateollisuuden toimialalle, sillä se sisältää hyvinkin paljon erilaisia ja hyvinkin monipuolisia työpaikkoja ja uramahdollisuuksia ihan laidasta laitaan.